Eilen mua huijattiin. Kaksi semmoista nuorta, just Vantaalta vielä, nuorta miestä tuli niinku tsekkaan talon katon rakentamista. Ja sitten ne niinku oli hirveän kivoja kavereita niinku aluksi ja noin, ja sanoi miten asiat pitää tehdä ja niin poispäin. Sitten kun hinnasta tulee, niin sit se kattoo niinku ylöspäin ja sanotaan tänne 8 000. Ja mä olin ajatellut 4 silloin. Ja sit mä vähän jotenkin, mä en tiedä mitä se voi olla, se hinta. Niin sit mä menin ehdottamaan 7, joka on ihan järjetöntä. No sit se niinku toinen sanoi, että kyllä se 8 on ihan, meistä se on ihan hyvä. Ja sit tää toinen suostui, että 7,5. Ja sitten mä myönnin siihen. Sitten mä ajattelin, että voi vittu mitä typerys mä oon. Ja sitten jotenkin toisaalta se on se rahan menetys, mutta en mä tiedä, melkein enemmän niinku se nolous. Et sitten jossain vaiheessa mun rakennusmiehet kysyi multa, että paljonko ne pyysi ne kattomiehet. Ja sitten kun sanoo sen, niin sen hinnan, niin se nolous siitä, että on tullut huijatuksi. No mä oon tämän päivän käyttänyt niinku kaiken energiani siihen, että mä voisin hyvällä syyllä perua sen urakan. Ja mä luulen, että mä oon onnistunut. Mä oon kehittänyt tämmösen jutun. Tää on ihan tosi. Ne kattohuovat, mitkä mulla on, niin ne pitää pietä. Ja nää miehet ei voi, niillä ei ole semmosia vehkeitä. Niin sillä perusteella mä aion nyt perusena. Mut sitten mä aion kyllä vaihtaa ne kattohuovat semmosiksi, mitä ei tarvi pietä. Ja mut sit toinen juttu on se, että sit mä rupesin soittaa firmoihin. Ja mä tajusin, että ne huijaa vielä enemmän. Itse asiassa saattaa olla, että tämä kaikki voi tullakin kalliimmaksi kuin tämä ensimmäinen huijaus. Seuraava huijaus voi olla vielä suurempi. Ukko, tuu vähän auttaa. Katos, minun pitäisi ensin saada vähän tilaa täällä. Ja huomaa, että täällä ei ole liikaa sitä. Mitäs saada toi tyyny tosta, joka on hajonnut, niin pantaa tuohon jätessä. Sä muuten pitää tätä. Voitko se vastaa? Miten se korkaa? Voitko vähän levittää sitä enemmän? Vähän vaikea. No ota se kamera veke sinne kädet. Mä oon pitämässä kuvan. No et mitenkään, tai nyt on pakko juoda. Tää on kyllä jännittävää. Mitä se on? No ne, mitä sitten? Tuo nyt minkä saa näitä... Kaada siitä toi. Mikä? Ne, kun siinä on tullut. Mikä me laitetaan sen piirret? Täällä nyt on oikein tilaa. Ai piirret. Mun mielestä me kannattaa jättää tähän alakertaan, koska kun nyt tarvitaan, niin... Ai kansi jättää tänne. Niin, ja turha niitä on tuonne yläsuuteen. No, täällä on paljon. Hei, anna 20 kilo tämmönen. Mihin sä laittaisit? Tässä on yksi tällainen tyyräyksen vierkeä. No ehkä joo. Mut sitten kun nyt tarvii... Se on aika läheltä tätä kuivutettua. Että ne on helppo kuitenkin siihen. Niin laittaa. No okei.
Pekka kertoi sun kuulumisia, että olitte puhunut. Eilen joo. Joo. Joo, kyllä. Onko se kerkko nyt sinne? Me sit koko. Nyt se on perillä joo. Kiva. Että koko eilinen päivä oltiin hänen kanssaan ja autettiin sen mun asunnon takaisin haltuun otossa. Se oli niin kuin voi Jeesus sentään, kun mitä se asui siellä pari kolme viikkoa. Ja siellä oli niin kuin 24. viiden hengen makuutilat. Ja ruokapöytä oli ollut rappukäytävässä tällä. Ja joo, niin purettiin se ja siivottiin ja sitten syötiin yhdessä, haettiin nepalilaisesta ruokaa. Ja voi että. No niin, pistä vaan pyöriin. Napsat. Niin kuin. Ja sitten käännät vähän pystympään sitä. Tai silleen, että mä oon hyväksynyt sen kyllä, kun siinä on ollut se keskustelu. Ja mä oon ollut koko ajan sitä mieltä, että tää on kaikki tarinaa, mitä me kerrotaan. Että tää ei ole totta. Ja että mäkin tarinallistan itseäni koko ajan sellaiseksi vähän niin kuin tällaiseksi alistavaksi, niin kuin kontrolloivaksi hahmoksi, niin kuin Pekan draamaan. Mutta niin kuin, nyt mä näen vähän niin kuin, isomman eron tämän luomani hahmon välillä ja mun oman niin kuin, sen hahmon, mikä mä koen sisäisesti olevani. Joo. Tämä oli mun puheenvuoroni. Mulla taas tuli mieleen, kun sä kerrot siitä, että miten se vaikuttaa suhun, kun sä katsot Pekkaa nuorena ja joudut katsomaan näitä tälleen esitettynä, että kun sehän on fakta, mistä mäkin olen kipeän tietoinen, että me kerrotaan meidän elämän kertomusta, niin kuin se muuttuu elämän myötä. Mulla ainakin se on muuttunut varsin suuresti. Ja musta tuntuu jotenkin, että senhän täytyy vaikuttaa myös teihin tavalla, jota mä en ollut tullut ajatelleeksi, että kun teidän elämä näytetään tollasina palasina, jotka on sinällään irrallisia, mutta sitten niiden yhdistäminen tavallaan luo tietyn koherenssin tai niin kuin jonkunlaisen yhteyden niin, että vaikuttaako se siihen niin kuin kertomukseen, teidän niin kuin elämän kertomukseen? Ehkä semmoinen kysymys heräsi. Mulla on vähän, miten mä sanoisin, kun mä en sillä lailla mene niin kuin muut katsojat, että te seuraatte ja nyt tuli uusi jakso ja näin poispäin, vaan että kun se mulla on niin kuin enemmän semmoinen niin kuin käsityöprosessi, joka aina niin kuin täyttyy ja mä näen sen siinä niin kuin käsityö. Nyt tuli hyvä käsityö tehtyä ja noin poispäin. Niin silloin niin kuin se semmoinen, mä katson sitä liian läheltä tavallaan tässä mielessä, kun mä editoin, että jokainen sana, kohta ja niin edelleen, niin mä hukkaan sen ison tarinan. Sivuhuomautus vielä, että se on jännää. Tuossa näkyy kuvassa, kun äsken kun sä Pekka kuvasit itseäsi, niin sitten mä hain koko ajan katsekontaktia sinuun siitä sun linssistä. Joo. Mä en ole katsoneeksi silloin tähän tietokoneen kameraan, vaan mä katson mä etsin sun kanssa katsekontaktia sun kameran. Aivan, joo. Mä mietin koko ajan kyllä tätä niin kuin tarinaa suhteessa niin kuin, näihin maailmantarinoihin ja näin. Ja kyllä mekin puhuttiin koko ajan siitä silloin, kun sä olit täällä niin kuin kävelyllä. Ja, että mitä nyt tapahtuu tämän jälkeen niin kuin maailmalle. Maailmassa ja maailmalle. Niin kuin, et todella niin kuin siis semmoinen niin kuin pieni olo siis sille, että tämä on yksi niin kuin mitätön tarina niin kuin osana tällaista niin kuin
niin kuin tosi niin kuin järisyttävien aikojen tarinaa. Kyllä. Ja mä oon kyllä paljon miettinyt meidän yhteisöä, Gua, niin kuin silloin, että kun me muutettiin tänne, niin kuin kolme perhettä, ja meillä todella oli halu tehdä asiat eri lailla. Ja halu myös, niin kuin siis vaikka ei me sillä lailla silloin puhuttu niin kuin filosofisella tasolla, että niin kuin, vaikka kyllä me puhuttiin itse asiassa, että luonto ulottuu myös ihmisluontoon. Ja meillä oli niin kuin, siis todella tietoinen halu kohdella omaa luontoamme ja lapsiamme eri lailla kuin meidän yhteiskunta kohtelee. Ja silti me ei oltu erossa niin kuin sen ajan muista keskusteluista. Että siis se, miten me sitten tämä visioitiin, oli aika semmoinen niin kuin tyypillinen sen ajan vihreästi ajattelevien niin tapa. Siis et muutetaan maalle ja viljellään maata ja hoidetaan ja koulutetaan lapset itse. Mehän kuviteltiin, että me, kun lapset kasvaa, niin me pidetään kotikoulua ja että niin kuin tämmöinen, että lapset saa monia aikuisten malleja ja meillä oli valtavasti kaikkia hienoja ja tärkeitä niin kuin ajatuksia. Niin. Niin tätä kaikkea mä oon miettinyt tosi paljon. Ja sitten, koska mä näen niin kuin omissa lapsissa ja heidän kavereissaan, niin kuin, jotka pyrkii taas elämään niin kuin nyt omana meidän aikana niin kuin ekologisesti ja hekin elää yhteisöissä. Niin. Ja kommuuneissa siis sekä Tyyni että Pyrö ja Ukollakin on siihen niin kuin, tavoite. Mm. Niin että mä mietin, että mikä on se niin kuin tämän ajan ekologinen asumisen tapa, joka ottaa huomioon myös ihmisluonnon. Moi Kuva. Moi. Mä en ole kohta yhdessään siinä. Niin, se olikin vaan niin, mikä Tiinillä. Virtuaaliukko. En mä tiedä. Siis, mä koen, että osittain mä kuulen hyvin samankaltaisia unelmia kuin mitä meillä oli. Niin, mitä mieltä sä... Näytetäänkö sun kotia vai ei? Tässä on mulle vaatesäilytys. Voi näyttää. Ja Linda Arolan maalaus. Tässä on mun työ, tai tässä on mun sänky tietysti. Tässä on mun työpiste. Tässä on Siirin maalaus ja mun ruokapöytä. Ja näkymä. Tämä on sisäpiha, se on ihan hirveän hiljainen. Ainoastaan tuo roska-auto, jos se tulee aamulla, niin voi herättää. Tässä on mun minimaalinen, tai siis täydellinen keittiö. Tämä on todella kompakti ja toimiva. Ja tässä on sitten mun tämä säilytysratkaisut. Ja sitten tuolla ylhäällä on parvi, tuplalevyinen parvi, jossa noin kimppiätupi on nukkunut. Ja sitten tässä on vielä kylpyhuone, joka on siis tämän kokoiseksi asunnoksi, niin tämä on todella kunnollinen kylpyhuone. Että tässä mahtuu kaikki.